Moro! Moro! Moi! Terve! Noniin, sitten ruvetaan. Sitten aletaan joo. Mobilistia tehdään suurella sydämellä. Juttumatkat vievät miehet erikoisiin paikkoihin, eivätkä kaikki retket mahdu painetun lehden kansien väliin. Siis tää startit on tosi, varmaan kun se on vanha, niin hengetön, mutta että siellä Lapissa niin me vedettiin käyntiin, niin sitten lähti tosi hyvin. Pyöriin lujempaa. Starttauksen ajaksi. Sitten nää sitikan nappit laittaa sellaiset, että silloin kun sä vedät, niin se on pois päältä. Ja kun työnnät, niin päällä. Niin kuin väärinpäin. Silleen hassu. Joo. Mut se ajossakin se moottori on tommonen hyvin niinku matala kierroksinen, et se ei oo semmonen kierrosherkkä kierroskone, et enemmänkin menee tälleen tyhjäksi pienillä kierroksilla. Sitten tää vetää aika luja. Mut se käy, ei mene pelkästään sammuu, se käy. Tää on semmonen ihme. Tämä yritys on lähtenyt mun autoharrastuksesta liikkeelle. Et koko ikä mä oon harrastanut kaikkea mopoja ja autoja ja ajettu rallia ja entisöity autoja ja kaikkea tehty. Ja ensimmäinen armeijan kuorma-auto ostettiin tänne 2000-luvun alussa. Ja sitten niitä on tullut enemmän ostettu ja kaverit alkoi kyselemään, että pääsisikö tänne ajelemaan ja siitä tuli idea perustaa tämmönen savariyritys sitten. Ja se oli aluksi mulla sivutoiminen, mutta nyt on ollut sitten 11 vuotta ihan mun päätyä ja 2 vuotta mun vaimollekin ollut päätyä, että työllistää meidän perheen nyt kokonaan tämä yritys. Ja me tarjotaan maastokuorma-autosavareita, panssarivaunusavareita, sitten joukkuekilpailu isommille ryhmille, sitten meillä on värikuula-aseita ja järjestää Trafi ammattipätevyyskoulutuksia maastoajonimikkeelle ja sitten vuokrataan kalustoa elokuvien rekvisiitaksi. Ja isommat elokuvat, missä meillä on ajoneuvo ollut mukana, on tämä Louhimiehen Tuntematon. Siinä oli 15 autoa ja sitten tässä Sisu-elokuvassa oli kaikki ajoneuvoautot siinä ja vaunu siinä. Et esimerkiksi tämä Tuntemattomassa, tämä Chevrolet-ambulanssi, mikä tässä näkyy, niin tämähän on se auto, joka syttyy siinä palaa ja Hietanen tulee sokeena ulos ja kuolee siihen. Ja tämä auto on uutena tullut Lahden VPK:n paloautoksi jo 37 vuonna ja oli Lahdessa paloautona sodan aikana ja sitten 84 vuonna, kun alettiin Molperin Tuntematon sotilaselokuvaa tekemään, niin Höylän Risto muutti tämän paloauton ambulanssiksi. Ja sen jälkeen tämä on näytellyt 7 eri elokuvassa ambulanssina ja 2 Tuntematon sotilaselokuvassa tämä näyttelee sama rooli, kun syttyy palaa, eli siinä keskimmäisessä ja uusimmassa. Joo, tässähän on tämä elokuvatähti, eli tämä on ollut, tässä on ne Louhimiehen Tuntemattoman sotilaan luodinreijät ja tuolla takarenkaan yläpuolella on ne Molperin Tuntemattoman sotilaan luodinreijät. Ja niihin Molperin reikiin onkin hauska tarina, kun Höyleristo sanoi, kun Molperi oli sanonut ampujalle silleen, että ammu silleen rengas menee rikki, että on komeen näköistä elokuvassa. Mutta Höyleristo vähän nuukamies ja vähän velmukin, se meni sille ampujalle sanoi, että älä nyt hitsi niitä kalliita renkaita ammu rikki, että ammu vähän ohi. Ja se ampuja ampui ohi ja Molperi vaan ihmetteli, että olipa huono ampuja, mutta Riston renkaat säilyi sitten. Karumpaa rekvisiittaa, että tämmöisiä palaneita autoja tarvii aina olla, kun tehdään sotaelokuvia. Samaan aikaan toisaalla nohevat lehtimiehet ovat onnistuneet upottamaan sitikan jumiin täysin tasaisella pinnalla. Noista renkaista pyörittää. Joo, sit saa vääntöä eniten. Joo, laitetaan käyntiin. Tässä on sitten. Joo. Ei se kyllä tajalle. Ei se. Mitä ihmeen muovia nää renkaat? Kyllä ne varmaan jälkituotantorenkaat on kovempaa tosiaan kuin 40-luvun renkaat. Joo, se on.
Vedän mä tohon suuntaan. Kato, se lähtee käyntiin. Tämä paikka, missä me ollaan, niin tämähän on vanha kanala. Tämä on tehty 52 vuonna, eli silloin kun Suomessa oli olympialaiset ja lonkero keksittiin ja Coca-Cola rantautui Suomeen silloin. Ja entisöimätön auto. Että se on monessa elokuvassa ollut mukana. Joku ohjaaja oli sanonut, että se autossa pitää saada vähän semmoinen niin elämään nähneen näköinen, niin ne lavastaja oli vasarolla hakannut tähän klommoja. Ei helvetti. No. Risto oli ollut siitä vähän pahana, mutta siitä se oikein tykkää. Niin, tää on vanha sukumaatila, että vaari eli maataloudesta ja sitten isä oli niinku sivutoimisena, teki maataloutta sama kuin mäkin olen niinku nyt kymmenkunta vuotta sitten viljellyt tätä sivutoimisena tätä maatilaa. Ei ole niinku päätyä vaan. Sitten tää on meidän vaunuhalli, että tässä on T55 taisteluvaunu ja sitten on Leopard 1 ajoharjoitteluvaunu, sitten on T55 hinausvaunu ja sitten on näitä Sauren-vaunuja. Pitää varmaan ottaa uudestaan. Ratsuväki. Perkele. Ja usein polttariryhmät esimerkiksi voi ottaa tämmöisen vaunun ja sitten sankari ajaa sillä ja muut on kyydissä. Siis vitonen. Joo, tässä ei alkuperäisesti ei ole oikeastaan kuin nämä keulan pellit ja Risto on tämän Höylä-Risto tehnyt ja tämä on monessa elokuvassa ollut. Mutta tämä on tosi hyvä elokuvista. Tässä on Volvo Amazonin moottori, aina lähtee käyntiin heti. Ei näitä taida olla venäläisilläkään kuin 1 tai 2 jossain museossa. Jatkosodan jälkeen kun rauha tuli, niin jouduttiin palauttaa kaikki. Menee täydellisesti kuin väärä raha. Joo, eli tervetuloa vaan tänne ajelee Milsavareille näin laitteilla. Vaunulla pääsee ajamaan ja se on aina minkä valitsee sitten, että meillä on useampia eri vaihtoehtoja. Saureri on eniten käytetty, että se on helppoa ja automaattivaiheen ratista ohjataan sitä. Se on tosi helppoa ajaa, mutta sitten jos haluaa vähän haastetta enemmän, esimerkiksi T55-vaunu tai MT-LP, että niissä on sitten suorahan painevaihteisto ja sauvoista ohjataan, että vaatii vähän enemmän.